Sitten tuolla aulassa oli tämmöisiä lappuja, niin ottakaa mukaan, koska tästä löytyy sitten meidän hankkeen yhteystiedot. Niin niitä oli tuolla sivupöydällä tuolla kahvipöydän takana. Eli olen tosissaan Savinaisen Minna Työterveyslaitokselta Tampereelta. Onko täällä tamperelaisia? Jee, mä Tampere. Joo. Itse olen tosissaan Joensuusta kotosi, että silleen älkää ihmetelkö puheesta, jos kuuluu vähän, että ei ole ihan tamperelaismurresta vielä tullut, vaikka on siellä parikymmentä vuotta asunut, mutta ei ole vielä tarttunut minuun. Joo, eli mikä tämä kykyviisari on? Eli tämä kykyviisari on toisen koordinaatiohankkeen, eli Solmu-hankkeen tuote teille hanketoimijoille. Ja Solmu-koordinaatiohanke nimi tulee sosiaalinen osallisuus, työ- ja toimintakyvyn muutos. Mutta Solmu, sen muistaa kaikkein helpoiten, että se on se meidän hankkeen nimi. Eli minkä takia me ollaan koordinaatiohankkeessa olemassa, niin kuin Sokraki, meidän tehtävä on auttaa teitä, olla teidän kanssa yhdessä kehittämässä näitä asioita tämän toimintalinjan puitteissa. Ja tehtäväksi anto kehittää arviointiväline toimintalinjan 5-hankkeiden käyttöön. Ja toimintalinjan 5-hankkeen tavoitehan on, että työ- ja toimintakyky olisi parantunut, eli jollainhan sitä pitää myös arvioida. Eli meillä on yksi väline siihen, millä sitä voi tehdä. Mutta eli tuossa on nuo meidän tavoitteet ja mitä me tehdään, eli tarjotaan ja kehitetään yhdessä teidän kanssa sitä kykyviisaria. Ja sitten me koulutetaan sen käyttöön ja ohjataan, että miten sitä käytetään. Ja tuo viimeinen pallukka tuossa, että arvioidaan hankkeiden vaikuttavuutta, me ei arvioida yksittäistä hanketta, vaan ihan ohjelmatasolla, että miten toimintalinjan hankkeet liittyen. Yksityiskohtaista hankearviointia, vaan ohjelmatasolla. Sitten tämä kykyviisari, joka oli tuossa otsikossakin. Täällä on hieno rollappikin, että ei ole liikaa tekstiä, että nämä on yksinkertainen ihminen, niin yksinkertainen on kaikkein selkeintä ja kestää aikaansa. Eli mikä kykyviisarin tavoitteena on? Että se olisi helppokäyttöinen, se olisi luotettava, että sillä saa mitä mittaa, ja sitten se pystyisi toistamaan, ja sitten se osoittaisi myös sen, että onko muutosta tapahtunut vai eikö ole tapahtunut. Ja sitten meidän peräinen idea on, että se arvioi sitä tunnetta, että tosissaan on jotain ja pystyy johonkin. Ja just tuo voimaannuttava kans, mitä Anna-Mariakin tuossa sanoi, että tarvii sen tunteen, että pystyy tekemään jotain. Mallainen, että yhteismitallinen kanssa. Ja sitten se arvioi keskeisiä asioita, mitä työ- ja toimintakykyyn liittyy. Ja sitten se olisi pystyisi tekemään verkossa, mutta myös paperimahdollisuus on, koska kaikki ei välttämättä ole niin tuttuja tuon verkon kanssa, ketkä tähän toimintalinjan 5-hankkeessa on mukana, niin myös paperilla pystyisi sen tekemään. Ja sitten vaihtoehtoja sen arvioinnin tekemiseen on useampi. Eli joko se osallistuja voi tehdä sen itse, riippuen tietysti minkälainen osallistujaryhmä on, tai sitten voi tehdä sen hanketoimijan kanssa yhdessä, tai sitten jos on avustaja tai muuten, niin sen avustajan kanssa yhdessä. Ja siinä on semmoinen peruspatteristo tällä hetkellä, että mihin vastaa kaikki. Ja riippuen siitä, minkälainen vastaus on, niin ohjataan vähän syvemmälle kysymyksiin, että vähän saataisiin enemmän selvää siitä asiasta. Ja jatkossa tämä arviointimenetelmä, kun ollaan kehitetty hankkeiden kanssa yhdessä, niin antaisi myös sitä henkilökohtaista palautetta. Että se ihminen saisi sen palautteen siitä, että missä vaiheessa hän nyt on, että missä mennään ja mitkä on hänelle niitä hyviä alueita ja mitä pitäisi mahdollisesti kehittää. Ja sitten myös hanketoimijaa se auttaisi vähän näiden tavoitteiden kohdentamisessa. Eli tuossa näkyy tämä kykyviisari 1.0-versio. Mitä osa-alueita siinä on? Eli nämä on ne yleisosiot siitä, mitä on. Eli elämän tyytyväisyys, se on aika iso osa kuitenkin ihmisen hyvinvointia, että miten tyytyväinen on omaa elämäänsä, miten sen kokee. Sitten noista arkitaidoista, että miten selviytyy virastoissa asioimista, esimerkiksi riittääkö kielitaito. Se ei arvioi sitä, että riittääkö kielitaito vaan sitä, että pystyykö ensinnäkin, että suoriutuuko siitä, että uskaltaako mennä edes virastoissa asioimaan, ja
ja onko sitä yhteistä kieltä siellä tai pystyykö miten toimimaan siellä. Pystyykö matkustamaan julkisissa liikennevälineissä? Kyse ei ole siitä, että onko alueella, esimerkiksi Pohjoisessa ei julkisia liikennevälineitä välttämättä ole, että kyse ei ole siitä, onko teillä näitä julkisia liikennevälineitä, vaan se, että pystyykö esimerkiksi niissä olemaan. Ja sitten tietysti internetin käyttö, mitä nykyaikana niin kuin ajatellaan, että kaikki osaa sitä käyttää, mutta ei ole ihan itsestäänselvää aina kaikille. Sitten on koettu työkyky, ihan tuttu työkykyindeksistä yksi kysymys, että miten kokee sen tämänhetkisen työkyvyn. Ja siinä on sitten näille ihmisille, kellä ei ole töitä, niin siinä on sitten, että jos olisit töissä tai miten entiseen ammattiin pystyisi, tai miten jos on koulussa tai näin, niin miten ajattelee sitä tulevaisuuden mahdollista ammattia, että miten pystyisi semmoiseen työhön. Ja miten kokee terveytensä. Tässä ei kysytä mitään sairaustietoja eikä muuta, vaan se, että miten kokee, että onko sun terveys nyt hyvä vai huono vai siltä väliltä. Ja muita osa-alueita on sitten tämä sosiaalinen osallisuus, mikä tällä toimintalinjalla on tärkeä. Kuuluuko johonkin yhteisöön, harrastaako jotakin ja miten aktiivinen on ja on tämmöistä sosiaalista tukea esimerkiksi. Sitten nämä toimintakyvyn eri osa-alueet käydään tässä mittarissa läpi. Nämä tulee verkkoon, eikö tule Sokran sivuille nämä slaidit, ei tarvitse kirjoittaa. Eli psyykkisestä toimintakyvystä ihan, että miten toiveikkaaksi kokee itsensä esimerkiksi. Ja miten hyödyllinen, niin kuin Anna-Mariakin tuossa sanoi, että ihminen tarvii kuitenkin jonkun merkityksen ja muun, että kyllähän kelpaa tämmöisenä niin kuin on. Ja kognitiivisen toimintakyvyn suhteen, eli tämmöisen älyllisten toimintakyvyn osa-alueet suhteen, että pystyykö keskittymään, oppiiko uusia asioita, muistaako mitään. Sitä nyt on välillä hakussa itselläkin, mutta että yleensä se, että miten se muistin kanssa on, että jos on siinä jotain ongelmia, niin sitten mitäs sitten. Sitten fyysistä toimintakyvystä lyhyesti, ei ruveta mitään hapeuttokykyä testaamaan polkupyörällä eikä juoksemista, vaan ihan se oma kokemus siitä, että missä kunnossa tunnet nyt, että olisit. Ja pystytkö kävelemään tietyn matkan, pystytkö mahdollisesti juoksemaankin. Ja sitten taustatietoja tietysti, kun on hankkeista kysymystä vähän, että sitä omaa äidinkieltä ja tämmöistä, että tietää vähän näitä kielijuttuja sitten kans taustalle. Mutta tämmöinen on se peruspatteri, mikä se tällä hetkellä on. Eli tuossa näette, mikä tilanne on tällä hetkellä. Eli tällä hetkellä tämä versio 1 on valmis. Sitä hanketoimijat pystyy jo käyttämään. Eli sillä arvioidaan ihan yleisesti hankeosallistujien se työ- ja toimintakyky ja sosiaalinen osallisuus. Ei ole mikään kohderyhmä kohtana maahanmuuttajille tai muuten, että ei ole semmoinen, se ei ole vielä. Vaan se on semmoinen, että näkee sen tämänhetkisen tason yleisellä tasolla. Ja sitten, mitä tässä on mittarissa pyritty tässä ensimmäisessä versiossa tekemään, että siinä olisi tosissaan luotettava niiden kysymysten osalta, mitkä on niin kuin aikaisemmin jo käytetty. Totta kai sinne on tullut lisäkysymyksiä kanssa, mitä ei ole vielä testattu isolla porukalla, mutta on pyritty siihen, että suurin osa kysymyksistä on sellaisia, mikä on aikaisemmin kokeiltu tällaisilla kohderyhmillä, tämän ikäisillä henkilöillä ja valtakunnallisesti tai sitten kansainvälisesti. Ja sitten tietysti ne väestön viitearvot on siellä taustalla sitten, kun tulkitaan niitä kysymyksiä, mitä aikaisemmin on käytetty. Tällä hetkellä ei ole vielä sanallista palauteosiota. Sitä ollaan nyt tekemässä just, sitä pohjatyötä. Mutta käyttöopas on nyt yksi versio siitä tehty just tämän kykyviisarin käyttäjille. Nyt se on kommentoitavana sitten hanketoimijoilla, että meillä on kehittämiseen osallistuvia hankkeita, niin he on kommentoimassa nyt sitä käyttöopasta. Eli tässä tilanteessa ollaan nytte. Eli mittari on, mutta lähtölaukaus on siinä, että nyt lähdetään kehittämään sitten hankkeiden kanssa sitä mahdollisesti kohderyhmäkohtaisesti, että sinne tulisi lisäkysymyksiä tai muuten, ja katsotaan mitä sieltä sitten vuoden 2017 loppupuolella se on. Eli silloin pitäisi olla lopullinen versio valmis. Ja siinä olisi tosissaan palauteosiot myös näistä eri osa-alueista. Eli ihminen saisi, joka täyttää sen, niin henkilökohtaisen palautteen siitä, että miltä sun tulokset näytti, mihin suuntaan sun kannattaisi mahdollisesti lähteä tekemään. Että nämä sulla oli tosi hyvin alueet. Esimerkiksi psyykkinen toimintakyky oli tosi hyvä, mutta sitten esimerkiksi fyysisen kunnon puolella tai sosiaalisessa osallisuudessa oli vähän heikkouksia tai että näitä sulla on mahdollisuus, että näihin kannattaisi kiinnittää huomiota ja sitten, mikä sun oma tavoite voisi olla. Ja mikä se 2017 vuoden lopussa on se, että ollaan tosissa kehitetty yhdessä teidän kanssa sitä mittaria. Et
tässäkin meillä on tämä osallisuus, eli asiakkaita olette te, että te saatte itse osallistua sen kehittämiseen ja teidän hankkeisiin osallistujat. Ja sitten sidosryhmiltä me tietysti kysytään kanssa, että mitä sieltä kuuluu. Ja sitten me arvioidaan tietysti tätä mittarin toimivuutta, että miten se käytännössä toimii, mitä hankaluuksia siinä on ja kehitetään sitä prosessia sitten sillä tavalla eteenpäin, että se olisi semmoinen, joka toimii sitten käytännössä hankkeelle ja mahdollisesti jatkossa myös sitten laajemminkin, että olisi TE-toimistoissa käytössä ja Kelalla tai tämmöisissä eri organisaatioissa. Ja sitten, että se olisi valtakunnallisesti käytettävissä, että se on se tavoite. Mutta kun te olette tässä vaiheessa, että suunnittelette hanketta, tämä on tosi hyvä vaihe, koska nyt te voitte hankesuunnitelmassa miettiä jo vähän sitä, että minne te sitä hanketta kohdennatte. Että kun näitte esimerkiksi tuossa mittarissakin noita eri osa-alueeseen teidänkin hanke niin kuin kohdentuu. Onko se sosiaaliseen osallisuuteen niin kuin yleisesti tai millä tavalla? Onko joku tietty toimintakyvyn osa-alue, mihin se kohdentuu? Että vähän miettiä siellä suunnitelmassa jo kanssa, että tähän me kohdennetaan nämä meidän toiminnot, että tällä mittarilla voisi arvioida sitä. Ja sitten toteutus, ja suunnitelmassa on se hyvä kans miettiä, että millä tavalla sen arvioinnin tekee. Tullaan vähän myöhemmin siihen. Toteutusvaiheessa tietysti se, että kun tästä arviointimenetelmästä saa ne tulokset, henkilö jos itse täyttää, niin te saatte ne lapulla itse, että tälleen sä vastasit, että miltä se koko hankeosallistujien porukka näyttää, että mikä siellä, onko yhteistä jotain näille hankeosallistujille, mikä osa-alue sieltä korostuu, että tähän tarvitsisi jotain toimenpiteitä. Niin sitten voitte omassa hankkeessa miettiä, että no niin, nyt kohdennetaan tähän näitä paukkuja. Sitten hankkeen loppuvaiheessa, millä te olette mitannut hankkeen alussa ja lopussa, että näkee se, että onko sitä muutosta tapahtunut näissä osa-alueissa, mitä on aikaisemmin arvioitu. Teidän toimenpiteet ainut arviointiväline. Totta kai, että tämä ei tosissaan ole vielä kohderyhmäkohta, niin jos teillä on aikaisemmin arvioinut eri tavalla, niin totta kai käyttäkää ihmeessä semmoinen, mikä on just teidän kohderyhmälle kanssa. Että tämä on semmoinen yleinen niin kuin kaikille hankkeille tarkoitettu. Sitten hyöty hankeosallistujalle. Jotta arviointia tehdään, tarkoitus ei ole, että se tehdään sen arvioinnin vuoksi, vaan siitä pitää olla myös jotain hyötyä. Että ei mitata vaan sen takia, että saadaan joku tulos, vaan kyllä sillä pitää olla jotain jatkotoimenpiteitäkin. Eli kun ihminen vastaa tähän kyselyyn ja sitten saa sen oman tuloksensa, jos sitten vielä hanketoimijan kanssa yhdessä mietitään, että mitä tämä tulos kertoo ja mitä tälle mahdollisesti voisi tehdä, että se saisi aikaan semmoisen prosessin sillä ihmisessä itsessään, että muutos on mahdollinen. Että pikkuhiljaa voisi mennä askel askeleelta eteenpäin kohti sitä tavoitetta. Et siinä mielessä mä kannustaisin siinä tähän niin kuin hankkeen vaikuttavuutta, kun mietitään, niin vaikuttava hankehan on tietysti semmoinen, että keskustellen tehdään tämä arvio. Et siinä voi samalla tehdä jo mitä sä voisit tehdä, ja siinä yhdessä vähän miettiä, että kokeillaan tätä, että jos se, että kokeillaan ensin näin, sitten jos se ei auta, niin mennään toiseen suuntaan, että tulisi se aito vuorovaikutus sen osallistujan kanssa, että yhdessä niin kuin katsottaisiin se, että missä mennään. Ja ne oman henkilökohtaisen tavoitteen asettaminen on aika tärkeää, että ihminenkin tietää askella. Ja alueita, niin samalla se osallistujan itse tuntemus vähän lisääntyy, että missä hän on hyvä. Osa tietää jo suoraan, että mä oon hyvä tässä ja tässä, mutta kaikilla ei ole välttämättä sitä kokemusta, että on jossain hyvä. Niin tästä saisi vähän sitä, että noi, sulla on vahvat osa-alueet, ylläpidä niitä, ja sitten on jotain ehkä heikompaa, niin tässä sulla on niinku kehittämistä. Että voi niinku sillä tavalla suunnata niinku sinne päin sitten. Ja sitten toi tavoitteiden jäsentäminen, että on jotain, että mistä lähtee liikkeelle. Että kellään ei ole niin huono tilanne, että ei olisi mitään tehtävissä. Ja toi, että sitten kun huomaa niitä muutoksia, niin sitä ihminen voimaantuu siinä, että kaikki on mahdollista. Mitäs sitten hanketoimijalle? Te olette niitä hanketoimijoita tässä tilanteessa. Eli te saatte tietoa siitä teidän osallistujaporukasta ihan niin kuin yksilökohtaisesti sekä sitten ryhmätasolla, että miltä se teidän tilanne näyttää. Ja sitten sieltä saa just niitä ideoita siihen, että miten sitä voisi viedä eteenpäin, mihin
teillä on tietysti suunnitelma alustavasti, mutta eihän sitä alussa tiedä, että minkälainen se porukka oikeasti on, vaan katsoo sitten sen mukaan, että mitä siellä nousee. Sitten myös siitä omasta työstä saa vähän palautetta, että mihin ne toimenpiteet tosissaan kohdistuu ja sitten niin kun mistä se tekeminen. Ja sitten tämä on niin kuin systemaattinen arviointimenetelmä, kun arvioidaan alussa ja lopussa samalla tavalla, niin tulee se tietty runko siihen arviointiin, että ainakin nämä osa-alueet on käyty, että tulee samalla tavalla ja voi sitä vertailua sitten tehdä. Ja sitten se, että jokainen osallistuja sitten saa sen samanlaisen lähestymistavan tai tämmöisen alkuhaastattelun tai loppuhaastattelun, miten se nyt sitten toteuttaakin siinä omassa hankkeessaan. Mutta se tulee, että kaikkien osalta tulisi nämä samat tiedot tietoon. Ja silleen saa sitä tietoa siitä omasta, kun tekee asioita, oma tietokin. Mitä sitten teidän oma organisaatio tai toimipaikka tai verkosto saa tästä? Että tulee tämä yhtenäinen menetelmä. Nyt jos ajattelee, että toimitellaan 5 hankkeita, kaikilla on tämä yhtenäinen arviointimenetelmä. Teillä on aika paljon yhteistä jaettavaa sitten ja voi vähän miettiä, että miten teillä toimi tämä tällaisen porukan kanssa, miten meillä toimi tämä ja näin. Ja sitten voidaan niin kuin katsoa, että miltä se suunta näyttää, mihin ne hankkeet on kohdistunut ja mitä muutoksia siellä on saatu aikaan. Ja se, tosissaan se systemaattisuus tulee siellä. Ja sitten tietysti verkosto muotoutuu myös sen mukaan, että sitten näitä koulutustilaisuuksia ja muita tulee, ketkä käyttää tätä arviointimenetelmää. Mitä sitten me tehdään niillä hanke, tai mihin näitä tietoja käytetään, mitä näistä kykyviisarista saadaan? Te saatte ensinnäkin hanketoimijoina tietoa siitä teidän ryhmästä, miten se muutos on tapahtunut, eli te totta kai saatte ne omat tiedot. Rahoittaja saa tiedon sitten siitä, miten ohjelmatasolla menee näillä hankkeilla. Et ei yksittäisistä hankkeista, vaan silleen, että miten hanketasolla menee. Et kuinka monessa hankkeessa esimerkiksi tuli parannusta tähän ja tuohon. Mutta sitten mitäs me koordinaatiohankkeena, mihin me käytetään niitä tietoja? Et mehän tarvitaan hankeosallistujista, totta kai nämä yksilökohtaiset tiedot, mutta me ei tarvita mitään sosiaaliturvatunnusta tai tämmöistä, että hanketoimijat koodaa itse, niin kun, että jokaiselle osallistujille laittaa niin kun numeron vaikka, että henkilö vastaa sillä numerolla siihen kyselyyn. Et me ei tietoja, noita henkilötietoja eikä tämmöisiä tarvita, mutta se pitää olla systemaattinen hanketoimijallekin se, että sama ihminen on alussa ja lopussa sillä samalla numerolla. Että hankaa ne käyttöönsä, ne ei ole missään yleisellä verkkosivulla eikä muuten, että ne on niin kuin ihan meidän talon sisällä ne tiedot. Ja tehdään loppuraportti tietysti niistä yhteistuloksista, mutta niistä ei voi ketään hanketta tai mitään hanketta eikä hanketoimijaa tai yksittäistä osallistujaa tunnistaa, että ne on semmoisella yleisemmällä tasolla. Sitten miten saa kykyviisarin käyttöön? Kun te olette saaneet rahoituspäätöksen, me saadaan tieto joko rahoittajan kautta tai Sokran alue. Ja linkki, mitä kautta te päätetään kysely. Ja sitten jos suunnitteluvaiheessa, jos haluatte vielä lisätietoja, niin ottakaa Laura Hakumäkeen tai minun yhteyttä, jos tarvitte vähän niin kuin tarkempaa, että miten meidän suunnitelma. Mutta jos haluatte henkilökohtaisesti ollut ja pidetään, eli näet valmiiksi ja muut siinä välissä, mutta tuommoinen aikaväli silleen, että valtakunta on saanut päivän yhteyteen se liittää tai muuten. Aikana ilmoittaa, tähän alussa tarvii sen koulutuksen, miten nämä käytännön hommat hoituu. Mutta miettikää suunnitteluvaiheessa jo tätä resursseja tähän koulutukseen ja siihen arviointiin. Ja tuossa näkyy meidän porukka, noin sinisellä olevat on koko päivä toimisia. Muut on enemmän ja vähemmän pienemmillä prosenteilla. Et siellä on sähköisen järjestelmä ihmistä ja sitten tämmöistä tai tämmöistä aluetason ihmistä, että on vähän strategisella tasolla. Mutta me 4 ollaan niin kuin täyspäiväisiä, että täyspäisyydestä en voi sanoa, mutta täyspäiväisiä. Mutta tuossa näkyy meidän hankesivut, eli Solmu tai Kykyviisari. Molemmilta sivulta pääsee
puolin ja toisin, että ne on linkattu yhteen. Ja tuossa on meidän vielä yhteyshenkilöt, eli Laura tai minä tässä suunnitteluvaiheessa. Sitten kun olette saaneet rahoituksen, kaikkihan saa rahoituksen varmaan, tai haluaa saada ainakin, niin sitten Miia on meille se kykyviisari koulutuksen järjestelijä. Katsotaan, siihen tulee varmaan lisää sitten porukkaa. Viestinnän osalta Anne on meille se henkilö. Kiitoksia. Pysyykö mä aikataulussa? Joo, kyllä. Hyvä. Kutakuinkin. Hyvä. Kiitoksia. Sä et näyttänyt Minna. Merkkiä. No mä tulin tähän seisomaan niin kuin hienosti tähän vähän. Mutta aikaa oli hyvin ja nyt jos pidetään sellainen 15 minuutin tauko.